Rengaskauppa ei tunnu houkuttelevalta bisnekseltä. Tuotehallinta ja hinnoittelu teettävät työtä, varastoon sitoutuu pääomaa ja kateprosentit eivät päätä huimaa. Digitaalinen Renkaat 247.fi partner-konsepti muuttaa rengasbisneksen järkeväksi pienemmilläkin myyntivolyymeilla. Myyt renkaat ja palvelut asiakkaalle suoraan renkaat247.fi portaalistamme. Myynnin voit tehdä tiskillä tai puhelimessa. Näet portaalista suoraan, paljonko kaupasta tienaat. Myyntihinnat on valmiiksi mietitty ja ne ovat kilpailukykyiset. Mikäli renkaat eivät ole komissiovarastossasi, toimitamme tilatut renkaat sinulle rahtivapaasti ilman määräehtoja. Kun renkaat asennetaan asiakkaan autoon, otat maksun vastaan tai voit lähettää laskun asiakkaalle suoraan helppokäyttöisestä portaalistamme. Portaalistamme näet reaaliajassa, paljonko myyntiprovisioita on kertynyt. Provisiomyynneistä maksetaan sinulle joka kuukauden päätöksen jälkeen. Ajanvarauskalenteri ja rengashotellityökalu sisältyvät palveluun ja partnereillemme palvelun käyttö on ilmaista. Asiakkaasi saavat parempaa palvelua ja sinä lisätienestejä vaivattomasti ja riskittömästi ilman investointeja tai lisäpääomaa. Laitetaan rengasbisneksesi pyörimään. Ota yhteyttä.